Se on aika hyvä, mä tykkään. Mä suosittelen. Parisuhteellekin se on kuulemma tosi hyvä. Mulle kokemusta sitä. Vittu tuo jo iso. Ei nyt kuulosti ihan väärälle. Please flash on me, daddy. Huuan takas. Joo, se on hyvä. Se on tosi hyvä. Kuolet paska. Ai nyt kato. Tuo mun jalka. Tuo on toinen jalka niinku Enderskeleeta vittu FNAF. Kato. Kyllä mä sleija sinne kaikki. Ihana ihminen. Ottiko te tässä? Moro Apiina. Moi! Alright. Mä ootan mennä. Mä oon rikas! Näin. Mutta mä läsään CV. Ja kissut. Kiitos. Nouskopee! Se oli vittu nouskopee! Ei! Mihin vittu te menitte? No vittu kunnotteri. Voi vittu tuotte kyllä. Paina F. Mitäs mä panan F yksi? Älä konsta varsinkaan paina F. Kaikki tietää miten viimeksi tapaa. Voi viineri. Jokis. Mä menen sillä alta. Eli kodin kautta. Enää vittu. Joo, mä en jaksa. Ai min, okei, hyvä. Siis aivan vittu sama mun kanssa. Ei vittu! Jätkä, mitä te teet? Vittu sä ammuit sitä. No en ampunut vittu. Joten mennään vaan ne paikkoon, please. Me päästään Oho, nyt jäi koppiko juonut. Tääkä on meikän pukaatti. Ai! Koira saata! Antti! Sinä olet vaan petturi. Mitä Antti? Mitä Antti? Mitä Antti? Näytä kuvaa siitä. Kiviä. No siellä on Nyt on sieltä mun... Onko tällä antaa yhtään... Onko tällä antaa 3 rautaa? Oikeesti tuo on niinku legiltä tää käy. Onko sulla räispalmukoja? Oi vittu! Mikä vittu toi jäänyt? Mitä on nää Carlight-pulpit? Tarviiko näitä? Tarve. Valopoli. Niin pitäisköhän mulla tommonen sinne se valopoli? Kuule se minä sanon, että älä sitten mene pelaa korttia sinne vastarannalle. No kuule minä oon kuullut tämän jutun ja se on aivan varmasti tosi. Voi vittu! Hei Antti. Mä oon mun nimes. Mun on... Noniin. Give me a sign! Fucking bitch! Fucking bitch! Come here! Fucking face me! EMF 4! EMF 4! Fuck you! EMF 4! Kato mitä meikä on. Kato. Joo. Miten se on?
Siitä rebound. Oi! Come on! Vittu mikä syöttä. Klikkaa sun hiirtä. Eiku siis sun mikki. Se on taas paskaa maassa. Eikä nekin XRillä teet osuu siihen. Se vittu. Se tippuu, mutta se tippuu. Älä nyt stiilaa meikillä, se tippuu. Että se on toinen. Niin onkin. Osun peukkuja.